No niin, ja on tuossa vieressä kohta jakamassa nimmareita, jotka haluavat tuossa valmiina myöskin nimmarikortteja. Ja noin vartin yli, eli ihan muutama minuutin vaihtotauko tässä, niin pääsee lavalle Juju. Juju täällä Davidin kanssa, eli kitaristi ja Jempe rumpalin kanssa. Ja aloitetaan se heidän kanssaan noin vartin yli ja pistetään sillä välin pikkusen väliaikamusiikkia soimaan. Siltä, että alkaa syksy tulee. Eikö se ole vähän? Ja pari päivää sitten... Delay pois tosta. Pari päivää sitten, kun tuossa omalla pihallani tallustelin, huomasin, että semmonen tuuli alkoi tulee.
se tuuli ei ole se sama tuuli, mikä aina kesällä on. Se on semmoinen semilämmin tuuli. Nyt se oli semmoinen kylmä, ihan se kolee tuuli. Syksy on tulossa. Jotenkin se on haikeeta. Sitten se on toisaalta aika siistiä. Mun mielestä.